Morjes, morjes, tässä on Korreli. Pitkästä aikaa en ole tehnyt aikoihin videota, on ollut aika hiljaista, mutta siinä on syynä se, että mä en ole vaan saanut mitään aiheita oikein kehiteltyä. Eikä varmaan ole tulossa lähiaikoina, koska mä teen aika lailla näistä klassista vaan videoita, mutta tää on siis 95. video, ja videon otsikko kertoo aika paljon, eli tässä videossa minä kerron Korrelin tarinan, liittyen Adventure Quest Worldsiin lähinnä, eikä mihinkään muuhun. Mutta kyllä siellä jotain vähän kerroista tai muistakin asioista, mitkä tavallaan liittyy tähän Adventure Quest Worldsiin myös. Aloitetaan vaikka ensimmäisenä siitä, tästä asusta, mikä mulla on päällä. Minulla on tää asu sen takia päällä, koska tää oli mun ensimmäinen sen kunnon sinne, niin kuin esineyhdistely, minkä mä tavallaan kehittelin, eli mun mielestä on hienon näköinen tälle. Tää on ihan niitä ensimmäisiä. Tää on mulle vähän sellainen asuste. Ja samalla siihen kuuluu myös tää Dark Evil Wolf. Ja sen takia mulla on myös, tämän videon takia mulla on nyt Chrono Corruptorikin päällä, vaikka sitä ei olisi oikeastaan tarvinnut, mutta mä halusin laittaa sen päälle tätä videota varten. Eli mistä kaikki sai alkuunsa? Ensinnäkin Korrel nimi, se tulee vuodelta 2007, mä keksin sen silloin joskus, kun mä mietin nimeä minun Dragon Fable-tunnukselleni, eli Dragon Fable on AN1 peli, yksi ensimmäisistä näistä peleistä. Se on yksin peli, vaikka siinä pystyy tappeleen toisia vastaan, mutta se ei ole reaaliaikainen PvP. Eli sitä ohjaa tietokone sitä vastustajaa. Ja sit tämä nimi tosiaankin tulee sieltä. Mä etein Googlesta, tarkistinkin Googlesta vielä, että löytyykö Korrel-nimisiä tunnuksia. Ei ole silloin löytynyt. Silloin ei löytynyt oikeastaan Korrelista yhtään mitään tietoa juurikaan Googlen kautta. Joten mä valitsin sitten sen nimen. Ja sen nimeksi tuli Korrel, sen tunnuksen nimeksi. Ja se oli, ja se tosiaankin siis mun Dragon Fable-tunnus on alun perin myös, niin kuin tämä mun hahmoni nyt tässäkin pelissä, on naispuolinen. Se on alun perin ollut naispuolinen. Mä en ole vaihtanut sukupuolta sillä, en ole vaihtanut sukupuolta myöskään tässä. Ja nyt aiheesta vähän poiketen, tunnustan, että olen vaihtanut sukupuolta RuneScapessa. Mutta mä olisin joutunut vaihtamaan se joka tapauksessa sitä yhtä tehtävää varten siinä pelissä. Joten sillä ei ole oikeastaan mitään merkitystä. Ja mistä sitten, hypättäis? Elikäs tuolla nimestä puhuttu tosiaankin. Ja miten mä päädyin sitten pelaamaan sitä Dragon Fablesta, niin kuin miten päädyin Dragon Fablesta sitten tähän. Mä olin tietysti pelannut siinä sen jälkeen, siinä välissä RuneScape ja Counter-Strike Source ja siinä Dragon Fable ja Adventure Quest Worldsin välissä. Olin pelannut. Niin mä päädyin tämän Chrono Corruptorin avulla tavallaan siihen, kun mä ostin sen kalenterin tätä Dragon Fablea varten, sen AE2012 kalenterin. Ja sit siinä oli myös koodi tähän Chrono Corruptor Classiin, Adventure Quest Worldsiin. Ja mä käytin sen sitten tähän tällä tunnuksella. Mä tietysti loin tämän tunnuksen ja käytin sen tähän ja sitten se oli oikeastaan mun ensimmäinen klassi, voisin sanoa, mikä mä kehitin rank 10, ja se oli helppo, se oli mukava aloittaa, kun oli jotain semmoista vähän niin kuin erilaista, mitä muilla pelaajilla ei välttämättä ole, tai ei ole mahdollisuutta saada sellaista, vaikka sanotaan, että rahalla saa kaikkea, mutta sekään ei pidä paikkansa. Elikäs Chrono Corruptori tosiaankin, ja sitten siitä mä sitten, ihan niin kuin muutkin pelaajat, pelasin normaalisti, kehitin ukkelia ja tapoin vihollisia, sun muuta. Sellaista. Ei mitään kummempaa. Kerännyt tavaroita niin kuin kaikki muutkin pelaajat keräilee. Keräillyt klasseja, kehitellyt niitä. Kaikkea tämmöistä. Ei siinä se mitään erikoisempaa ole. Jossain vaiheessa mä sitten aloin tekemään niitä videoita tosiaankin. Ja sitten tai näitä videoita. Jossain vaiheessa mä myös sitten ja niin muuten, kuten huomaatte, niin ensimmäisestä videosta, niin siinä mä hommaan sen Juggernaut esineen, niin huomaatte sen, että en ole ihan alusta asti kuvannut videoita. Lähellekään alusta asti.
siitä mennään kun aloitin. Ja jossain vaiheessa sitten tein tämän. Takas kun muistelisin tämän Havoc Knightsin. Havoc Knights Classin, ei Classin vaan Quiltin. Ja sitten myös tein tämän sen website, missä mulla on pääsivu ja tuo tietoja tästä tunnuksesta, sivu, kontaktisivu, sitten se Suomi-sivu, mihin kerätään suomalaisia pelaajia tai niitä tunnuksia. Ja sitten on tämä kommentit-sivu. Ja sitten on se päiväkirja, mikä on kesken tällä hetkellä. Mennään siihen kohta, siihen päiväkirjaan, kun kerron siitä vähän enemmän kohta. Tosiaankin olin ennen Havoc Knightsia tässä, ainakin tässä The Light of Nakorissa. Jätin sen sitten, tein tämän oman quiltin, johon kutsuin oikeastaan vain, tai päästin, vain suomalaisia pelaajia. Ja siinä oli ihan kiitettävä määrä kyllä suomalaisia pelaajia. Ei ne nyt kauhean aktiivisia kaikki ollut, eikä ollut yhtä aktiivisia kuin minä todellakaan. Ei paljon näkynyt ketään onlineissa. Mutta sitten lähdin siitä vaan, koska liityin toiseen quiltiin. Ja sitten sen jälkeen, kun mä olin lähtenyt quiltista, tosiaankin se toisen quiltin takia lähdin, niin yritin siinä päästä yhteen muuhun quiltiin ja sitten yritin yhteen toisen kanssa. Siinä kai piti joku hakemus tehdä, mä en ole ihan varma. Joo, hakemus piti jättää ja sitten piti tehdä joku testi, että siihen pääsi. Tämä oli joku tämän testi. Mä pääsin sitten siihen. Mutta palataan tää, ja siis kyse on tästä tosiaankin tästä Lycanfang quiltista. Mutta mennään nyt ajassa vielä taaksepäin. Eli palataan nyt ensiksi tähän päiväkirjaan vielä. Eli tosiaankin mä kirjoitin sitä päiväkirjaa silloin. En muista, koska aloitin sitä kirjoittamaan. Muistan vaan, että yhdessä vaiheessa mä lopetin sen. Yhdessä vaiheessa multa jäi mulla näkyy siinä, ihmiset kun katsoo, niin näkee, että siinä on semmoisia sen ihme väli, että vähän niinku hypätty toisiin kohtiin. Hypätty niinku päivästä toiseen, semmoinen jännä kohta siinä. Se johtuu taas siitä, että mä vahingossa tallensin kerran sen päiväkirjan, ja mä olin poistanut sieltä kaikki tekstit. Mulla on tullut aika paljon virheitä tuon Weblyn kanssa tosiaankin. Mä joudun hakemaan sitten välimuistin avulla sen osan päiväkirjasta takaisin. Mä en saanut kaikkea, siellä ei ollut kaikkia. Siellä välimuistin kautta kun hain, niin ei ollut kaikkia tekstiä. Yritin käyttää Wayback Machinea. En muista, käytinkö Wayback Machinea vai käytinkö välimuistia, mutta jompikumpi. Hain sitten osan tekstit takaisin, sain pelastettua ja jatkoin päiväkirjaa sitten siitä eteenpäin. Kunnes sitten lopetin päiväkirjan täyttämisen. Nyt mä aloin tässä muuten miettimään, että menikö mä sittenkin ajassa eteenpäin. No sillä ei oikeastaan mitään merkitystä, se ei ole niin tärkeää. Mutta koska mä en muista kuitenkin oikeaa järjestystä, niin sitten intin takia lopetin sitten tämän päiväkirjan niin kuin jatkamisen. Se piti olla väliaikainen, mutta mä lopetin sitten kokonaan senkin jälkeen, kun olin kotiutunut. Mä en jatkanut sitä päiväkirjaa enää. Eikä se mua haittaa oikeastaan. Nyt voin sanoa, että mennään ajassa taaksepäin ihan varmasti. Elikkäs mun ensimmäinen quilti ei ollut Lycanfang. Lycanfang kuitenkaan. Mä en nyt enää oikeasti edes muista, minkä quiltin takia mä jätin mun Havoc Knightsin. Mä pääsin mä en oikeesti enää yhtään muista. Mä muistan vaan, että mä liityin johonkin quiltiin. Tai mä en muistaakseni ollut siinä missään quiltissä sisällä. Mä olin siinä tavallaan siinä kuuluisiin quiltiin, mutta mä en ollut niinku missään quiltissä niinku varsinaisesti sisällä. Mä en muista, että oliko silloin edes quiltia vielä. Mä sitten vaan päädyin sinne yhteen quiltiin. Ennen Lycanfangia siis. Ja niillä oli foorumit, siellä mä oleskelin sitten ja kirjoittelin siellä. Ja
sitten tein siinä samalla oikeastaan hämärä hommia oikeastaan, eli olin osana osa yhtä sivustoa, jäsen siellä, ja siellä oli semmonen ohjelma, PHP:llä tehty ohjelma kuin TrickRack, jonka avulla siis pystyi crackkäämään tunnuksia, Adventure Request Words -tunnuksia, joka siis jos oli noita listatunnuksista, pelaajien nimistä, ja sitten piti itse kirjoittaa lista tai hakea netistä salasanoja, niin mä hain netistä ja lisäsin sinne vähän itsekin varmaan jotain. Siinä oli monta salasanaa ja monta tunnusta. Se oli hidas crackeri, mutta crackkäsin kuitenkin. Sitten ihmiset on käyttänyt tosi heikkoja salasanoja, kuten näki tuloksesta. Okei. Se oli rikollista toimintaa tosiaankin, ja lopetin vasta sitten, kun tavallaan jäin kiinni, voisin sanoa. Elikäs, mä olin siinä tuossa guildissa, tai klaanista. Klaani, mä kutsun sitä klaaniksi nyt tällä hetkellä. Mä en ole kerran varma, oliko guildia olemassa silloin vielä. Niin klaani, niin mä yritin siellä sitten myydä tavallaan siellä sivustolla osan niistä member-tunnuksista. Ne oli siihen aikaan vielä member. Oli memberi, ei legend. Yritin myydä membereitä. Mulla oli jotain vajaa 10 memberitunnusta siinä. Mä yritin myydä niitä, kun sitten mun se aihe poistettiin. Ja siellä poistettiin sen takia, koska se oli rikkos foorumisääntöjä, tietysti ylipäätään rikkolakia, koska mä olin kräkännyt ne tunnukset. Ja ne oli tavallaan vähän niin kuin tietoisia siitä, ja se myyminen anyways on kiellettyä, se tasikko AE-sääntöjä, se myyminenkin. Ja yritin niitä myydä sitten, ja se poistettiin se aiheessa, vaikka siellä sivustolla tavallaan niin kuin sallittiin, tai siellä klaanissa sallittiin pottaaminen, siitä sai puhua tavallaan, vaikka jos joku pottas. Mutta siinä oli se just, että kun se ei rikkonut lakia millään tavalla, niin se sallittiin tavallaan siellä foorumilla sen takia. Mut sitten potkittiin sitä klaanista, mut oli pakko potkia kuulemma, mä en muista keneltä tää joku admini tai tämmönen korkearvoinen niin sanotusti sai viestin, että mut pitää potkia sieltä tai pannata sieltä sivustolta, tai se foorumi, tai se, no, se oli foorumi, vai oliko se sivusto, nettisivu, heidän sivunsa suljetaan. Olin ystävä yhden adminin kanssa siellä, vai oliko se moderaattori, se oli ruotsalainen, tultiin hyvin toimeen, se ei mennä uskoa sitä, että mut oikeasti joudutaan potkimaan, se vähän oli sitä vastaankin, ja se pahoitteli sitä kyllä sitten mulle ennen kuin potki, mutta että joutui tekemään niin, se sanoi sen chattiin, mulla on siitä vielä muistiossa se koko chattikeskustelu, se viimeinen chat-keskustelu sieltä, mut potkittiin sitten siitä sen takia, koska niiden oli pakko tehdä se. Okei, sen jälkeen mä sitten, kun muistaakseni siellä oli yksi tämmönen joku AQV, joku testeri tai tämmönenkin oli osana sitä klaania mun muistaakseni, jos en ihan väärin muista. Ja se oli varmaan se, mikä reporttasi just musta. Ja se muistaakseni kertokin, että se reporttasi musta niistä tunnuksista. Joku tämmönen, en tiedä mikä hän oli. Testeri, sun muuta. Oliko sitten joku wiki-editori? Ei sillä ole merkitystä. Mä menetin sitten puolet, siis ne akot, mitkä oli rekisteröity, ne memberi-accountit, mitkä oli rekisteröity sille mun sähköpostille, missä oli myös noin puolet niistä ilmaisaccountteistakin, niin mä menetin ne, niitä oli ihan valehtelematta sillä lailla, niin kuin voisin sanoa, että tai kauheasti liioittelematta, niin voisin sanoa, että mulla oli accountteja kräkättynä joku 100, ja realistinen on ehkä sitten enemmänkin, tai jos en halua liian paljon liioitella tai valehdella, niin ehkä sitten 50, mutta 100 on se yläraja. Mulla oli joku puolet siinä sillä sähköpostilla sitten, ja mä menetin ne kaikki, niin otettiin pois käytöstä. Sitten mulla oli toisella tunnuksella vielä rekisteröitynä. Mä en menettänyt niitä, koska ne ei tiennyt niistä tunnuksista, että ne oli kräkätty. Mä sitten siirsin ne toiselle. Siinä meni hetki, se oli pieni, aika iso vaiva kyllä, sitten siirtäneen sille toiselle sähköpostille,
ne tunnukset, mitkä sillä oli, ne mitkä mulla jäljellä oli, mä siirsin ne toiselle sähköpostille, kun mä en halunnut, että se sen sillä sähköpostin tunnukset, tai siis tunnukset, mitkä sillä on, niin disabloidaan. Sillä, mä en muista, oliko sillä mun tunnuksella, niin tämä tämänhetkinen jakkontti, tämä korreli. Eli mä siirsin ne toiselle tunnukselle ja sanoin, lähetin AE:lle viestin, että ottakaa nämäkin tunnukset pois käytöstä. Sen takia mä ne palautin, koska peli oli oikeastaan menetetty jo siinä vaiheessa, ja mä palautin ne sitten kaikki heille. Ja siinä samalla mun sitten toi Earland-akkontti otettiin pois käytöstä. Ja sen takia se Earland-akkontti tosiaankin on mun, ja se on otettu pois käytöstä sen takia, koska se oli yhdellä niistä sähköposteissa, millä oli niitä kräkättyjä akkontteja. Ja mä yritin saada sen takas, mutta mä en saanut sitä. Mä valitin siitä, mutta koska mä olin ilmeisesti kräkännyt, niin sen takia mä en saanut sitä takas varmaan. Ja mun olisi pitänyt tavallaan auttaa heitä palauttamaan ne akkontit omistajille, mutta varmaan itsekin sen ymmärtävät, että mulla ei mitään mahdollisuutta tehdä sitä. Koska mä en ole mitenkään heidän, pysty niinku hallitsemaan heidän noita tietokantoja sun muuta järjestelmiään. Ja he itse pystyvät sen todennäköisesti resetoimaan ne sähköpostit. Okei, tämän jälkeen sitten mä olin lentänyt siitä pihalle, siitä klaanista. Ja mun rikokseni takia. Mä sitten yritin yhteen toisen klaaniin. Ja pääsin sitten siihen, tai en oikeastaan siihen klaaniin mä en päässyt. Mä sain vähän myöhemmin sitten muistaakseni, siinä kesti aika kauan ennen kuin mä sain vastauksen. Mä sain vastauksen kyllä, mutta olisin kai päässyt siihen, mutta mä olin jo toisessa klaanissa sitten jo. Eli tässä, mulla on muuten sitten saattaa jäädä tästä välistä jotain, mutta ne mitkä mä unohdan, niin ne ei oikeastaan ole niin tärkeitä. Eli mä pääsin nyt sen tähän Lycanfang klaaniin tosiaankin. Sitten ja olin siellä aktiivinen, osallistuin foorumin toimintaan, osallistuin foorumin tähän roolipeliin ja sun muuta. Tein paljon tän yhden kamikampin, se oli Guild Council, niin sen näitä tämmöisiä tehtäviä. Ja olin oikeastaan ykkönen siellä rankissa siinä listassa ja mulla oli eniten pisteitä. Oliko mulla nyt, mulla oli jotain, en mä muista, mulla oli tosi paljon enemmän pisteitä, mitä sillä toiseksi parhaallakin. Että harmittaa, että mut oikeastaan, no mennään sen kohta. Vietin heidän kanssaan paljon aikaa, musta tuntuu, että se oikeastaan se johtaja ei oikeastaan tykännyt musta. Se joutui välillä valittaakin mulle jostain sanoista. Tosin mä en paljon rikkonut sen klaanin guildin sääntöjä oikeastaan, mutta joutui valittaa mulle jostain asioista. Väärä huonosta kielenkäytöstä sun muusta. Mutta sitten yhdessä vaiheessa mut potkittiin sitä klaanista sitten päivää ennen, kun mä olisin päässyt pitämään minun ensimmäisen klaani tai guild eventin. Eli mut potkittiin siitä päivää ennen noin. Se oli äänestetty, se Guild-eventti. Siitä tehtiin äänestys, mun eventti voitti sen. Mä olisin saanut vetää sen ja pitää sen, mutta harmittaa, etten päässyt tekemään sitä sitten. Odotin sitä kyllä. Mutta mua ei potkittu sen mun menestyksen takia, eli rikosten takia, koska mä olin kertonut jo aikoja sitten klaanin tälle johtajalle, että mä oon kräkännyt akkontteja. Ja sen lisäksi mä olin kertonut sille myös, että mä olen kohdannut Counter-Strike Sourcessa, saanut backbanneja, koska mulla oli se Steam-kavereissa. Se oli lähinnä syy, minkä takia mä sen kerroin. Mulla ei ollut kyllä sillä tunnuksella banneja, millä se oli mun muistaakseni. Mutta mä kyllä taisin saada sillä bannit myös. Kerroin hänelle. Ja se syy, minkä takia mut potkittiin, se oli oikeastaan väärin käsitys. Ja sen takia mua jäi kalvaamaan vähän se, että tykkäskö se klaanijohtaja musta ollenkaan sillä lailla niin jäsenenä edes? Sitä mä ajoin takaa vähän, koska sen klaanijohtajan nimi oli Shadow, jos se vielä maininnut.
se ei ole sen pelinimi, mutta siis foorumeilla Shadow. Ja mut potkittiin sen takia tällä, mulla on siitä screenshottikin, kyllä, kumma kaappaus. Siitä, kun potkittiin, ja siinä lukee vielä, että en ole enää Guildissa. Mä kerron sen, miten mä muistan sen. Elikkä siellä oli siinä joku tilanne, mä tein jotain. Olin muistaakseni joo, mä taisin olla julkarissa silloin. Seisoin julkarissa. Tai jossain. Piratesissa, jossain paikassa kuitenkin seisoin. Mahdollisesti julkarissa. Tai piratesissa. Tai jossain. Sillä ei niin merkitystä. Ei tää kerrota nyt siihen. Niin. Kysyttiin, että mitä te teette. Mä vastasin, että bottaan. Eli käytän bottia. Huijaan. Sanoin botti. Ja sitten se kysyttiin vielä varmistuksessa, että todellako, ja mä vastasin tietysti kyllä kyllä. Ja sitten mä lisäsin siihen vielä perään, että koska mä olin lukenut ne klaanin säännöt ja mä seurasin niitä aika tarkkaan, niin mä lisäsin siihen vielä, että valehtelemista ei ollut kielletty. Ne ymmärsi sen väärin. Selvästikin tämä johtaja tuntui loukkaantuvan aika pahasti siitä, kun mä sanoin valehteluille sallittu tai tämmöstä. Ja mä tarkoitin, se mitä mä tarkoitin tällä valehteluille sallittu on se, että mä niinku valehtelin tällä hetkellä, että mä bottaan. Eli mä en oikeesti ollut kauhean vakavissani sillä, tai sillä, että niinku mä tarkoitin, että mä en bottaa tällä hetkellä, eli mä valehtelin sitä siinä kohtaa. Että se mitä mä sanoin oli valetta, eli bottaan. En botannut oikeasti, koska se oli vale. Siksi. Ja mutta se, miten he käsi ilmeisesti ymmärsivät sen, ei kertonut mulle sitä sitten, se Shadow, että miten se sen ymmärsi. Mutta todennäköisesti he ymmärsi sen silleen, että mä olin tavallaan niin kuin elänyt valheessa sen koko ajan, kun mä olin osa sitä klaania. Eli mä olin ollut epärehellinen, eli mä olin koko ajan, kun mä olin siellä klaanissa, niin mä olin, tai ennen sitäkin, mä olin botannut koko ajan. Eli he ymmärsivät todennäköisesti sen sillä lailla, tämä klaanin johtaja. Eli yksinkertaisesti sanottuna hän luuli, että mä elän valheessa ja mä oikeasti bottaan koko ajan. Näinhän se ymmärsi. Ja sitten tosiaankin, en mä siinä paljon ehtinyt mitään sanomaan, kun mut potkittiin sitten. Ja no. Mä sain vähän myöhemmin foorumeilla bannitkin siellä sitten, ja tai mun tunnus sai bannit, eli foorumeilla bannit. Mut poistettiin sieltä Kamikampin tehtävälistasta kuulemma. Mä kysyin sitä, ja mut oli poistettu, ja mä uskon sen. Ja sitten siellä shoutboxissa, vai mikä chatboxi oli, mä en muista kumpi se oli, niin siellä sitten ilmoitettiin, että vastedeskin, jos valehtelee, tai siis sanoo edes, että bottaa, niin siitä saa bannit jo. Että vaikka sä et olis tosissas, niin sä saat bannit siitä silti. Ne ilmeisesti ymmärsi kuitenkin sen sitten, mitä mä tarkoitin. Mutta mä sain bannit, eli mä voisin sanoa, että mä sain bannit siitä, että mä sanoin vaan, että mä bottaan, voisi sanoa näin. Klaanijohtaja selvästikään ei luottanut muun kauheasti juuri sen mun historian takia. Eli se luuli, että mä bottaan. Mutta sanon tässä välissä, että mä en oo botannut oikeastaan. Mä en oo botannut koskaan. Mä oon käyttänyt kyllä lebottia, kun testasin silloin näitä AEn laittamia suojauksia tähän esim. Tätä, että pystyykö estää tän, että pystyy avaamaan lebotilla tai jollakin botilla, niin tämän kaupan sen botin avulla. Vai oliko se quest-menu vai mikä se oli? Kuitenkin se toimi. Mä testasin, että se ei pystynyt avaamaan. Ja sitten oli joku, oliko se joku se emote-spam tai joku tämmönen joku, niin mä testasin sen kanssa sitten sillä, että toimiiko se, ja se toimi. Sen lisäksi mä myös käytin sitä siihen testaamiseen, kun kerran yksi tiimissä yksi kaveri oli tehnyt videon, se linkkasi sen mulle, sillä oli siinä kultainen nimi, jos en väärin muista, joku tämmönen. Ja sitten se ei todellakaan ollut testeri, se ei ollut modi eikä mikään, ja mä sitten ihmettelin, että mikä toi tuonne kultainen, niin mä en itse mennä tajunnut, mikä se oikeastaan oli, vai oliko se sininen nimi siihen aikaan, mä en muista enää. Anyways, kultainen nimi. Niin mä sain selville sitten myöhemmin, että se joku mulle kertoi, että se kyseinen henkilö todennäköisesti käyttää bottia tai jotain tällaista.
No, mä sitten latasin sen yhden botin, jonkun, mä en sano sen nimen nyt enää. Se oli joku lebotti, kai tai sitten joku muu. Ei se ole merkitystä, mä en ala mainostaa enempää. Se tota, tai mä latasin sen, testasin sillä. Sillä pystyi vaihtamaan nimen kultaiseksi tai tämmöiseksi eri väriseksi. Ja sitten mä sen jälkeen syytin sitä tyyppiä sitten bottaamista. Mä halusin, että se tunnustaa sen bottaamisen. Se ei tunnustanut sitä. Se loukkaantui siitä. Ja aika pahasti. Mä ymmärrän kyllä miksi. Mutta mä tiedän, on 100% varma, se ei ollut testaaja. Koska jos olisi ollut testaaja, niin se olisi tosiaankin ymmärtänyt mua paremmin. Joten mä poistin sen sitten kavereistani. Vai oliko se toisinpäin? Anyways. Tämmönen tarina tähän väliin. Ja sitten Lykanfangiin takaisin. Vielä. Just kun mut oli potkittu, niin mä yritin tosiaankin päästä takaisin siihen klaaniin. Ja en päässyt sitten loppujen lopuksi. Yritin AE näiden foorumienkin kautta vielä kirjoittaa sille ja kirjoitin hänelle ja hän kaipasi sitten selityksiä ja sanoi mulle, että kysyi todisteita, onko todisteita tai tämmöisiä. Mulla ei ole. Ja ei ollut niitä ja muuta kuin se screenshot oli ainoa todiste. Se ei nyt ei paljon todista, siinä olisi pitänyt videomateriaalia todennäköisesti olla. Ja se sitten sanoi, että miten hän pystyy ikinä luottamaan muhun, koska mä kerran olin sille paljastanut, että mä oon kräkännyt ja mä oon käyttänyt koodeja Counter-Strikeissa ja sanon vakit. Mutta sitä, mitä mä en itse ikinä ymmärtää, on se, että minkä takia se puhuu siitä vakpaneista. Sillä ei oikeasti, sillä ei ole mitään käryä, se ei tiedä mikä on vak, sillä ei ole mitään hajua, se ei ole ikinä pelannut, tai sillä ei ainakaan ollut tunnuksella mitään tämmöisiä Valven pelejä. Sillä ei ole meinaa mitään hajua siitä, mikä vak oli. Edes. Se vaan tiesi, että se oli joku ikävä asia. Koska mä olin se selittänyt sille. Mä olin kertonut sille, mikä vak on. Ja tämmöistä. Okei. He ei pystynyt luottamaan muhun. Mä kirjoitin sille Kamikampille, Quilt Councilille, se oli mulla Steamissa kavereissa kanssa. Se ei sekään ei pystynyt, se ei meinaa sekään ei uskonut mua. Me oltiin tultu aika hyvin toimeen, kaikista minä ja se Kamikampi, mutta yhtäkkiä tuntui, että sekin oli muuttunut, että sekin oli niinku kääntynyt mua vastaan. Se ei uskonut mua, se kysyi multa kanssa todisteita, koska se usko siihen, että se Shadow ei tavallaan niinku valehtele. Shadow vaan ymmärsi väärin. Mä selitin sille, miten asiat meni siellä foorumeilla, AE-foorumeilla sitten. Mutta se kaivasi vähän selityksiä siihen. Ja Kamikampi ei uskonut sitä sitten, sitä mun bottaamistakin, tai juttuni varmaan myöskään. Mutta mä sain kuitenkin tavallaan, voisin sanoa, että mä sain, melkein sain toisen mahdollisuuden. Eli siitä tehtiin äänestys sitten foorumeilla, että otetaanko mut takas. Mut takas ja ei, mua ei otettu takas sinne. Elikkäs, kukaan ei halunnut mua oikeastaan sitten, mutta eipä se mua haittaa. Mä en muista miten äänestykset meni edes. Kyllä osa halus, mutta sit osa taas ei. Mutta mä en tiedä, jääks mä kaipaamaan sitä oikeastaan enää. Mä en tiedä miten mä olisin tullut toimeen siellä sen yhden tyypin kanssa, ketä heittäytyi aika mulkeroksi siinä yhdessä vaiheessa, kun mä menin sinne Quiltin chattiin sitten, ja se oli uusi henkilö, se oli just liittynyt, ja mä menin sitten sinne, kun mut oli bannattu, niin mä pääsin vielä chattiin kuitenkin, mut bannat siitä chatistäkin. Minut bannattiin siis chatista myös, ja sitten kun mä olin sanonut, me puhuttiin ihan normaalisti, keskusteltiin siellä sen tyypin kanssa, sen uuden henkilön. Mut heti sen jälkeen, kun mä olin saanut bannit, niin heti se heittäytyi mulkuksi ja se oli sen aika vihainen mua kohtaan sen jälkeen, kun mä en pystynyt puhumaan, kirjoittamaan mitään. Siellä heti sen jälkeen ja mä olin, ei jumalat. Onneksi mä ehkä on kiitollinen, että mä en pääse takaisin, koska mä en olisi jaksanut katsella sitä mulkvistia yhtään. Sitä semmonenkin siihen klaanin oli tullut. Mä en muista mitä, se väitti olevansa, oliko se nyt 26-vuotias. Vai oliko se joku yli 20, joku 23 tai semmonen. Siitä on kuitenkin, mä olin silloin nuorempi, mitä mä nykyään olen, niin siitä on kuitenkin aikaa jo. Jotain kolmisen vuotta vai. Anyways.
Ei siitä sen enempää. Mä en pääse takaisin siihen klaaniin. Osa klaanin henkilöstä, ketkä tykkäs sillä musta ja uskoi, että mä en bottaa, niin lähti siitä sitten, ei sen takia. Tai yksi muistaakseni lähti just sen takia, että kun mut potkittiin. Mut ei ne muut sitten taidu lähteä sen takia, mut kyllä silti lähti sitten sen jälkeen, kun muut oli potkittu. Että siinä oli vähän pientä osaa siihen kanssa mun potkimisella kuitenkin, mä tiedän sen. Koska mulla on kerrottu niin. Ja ei voi mitään. Siinä kävi miten kävi ja sitten, no, mä myöhemmin liityin tähän Astroquiltiin, jossa Astroquiltin, juu, yhden, voisin sanoa melkein yhden suomalaisen kautta, toisen suomalaisen kautta. Ja sitten kun se Quilti oli, niin tää Astroquiltin tosiaankin Starsin, Star Inc. kuuluu siihen Starringiin, missä mä tälläkin hetkellä olen, siihen yhteisöön. Ja Astro kuuluu siihen, se oli PvP-painotteinen, se oli aika epäaktiivinen quilti. Mä olin aktiivisimpia siellä kuitenkin, yksi aktiivisimmista. Siellä ei ollut minkäänlaista toimintaa oikeastaan paljon ja tulisi vaan siihen lopputulokseen, että mä lähden siitä ja mä lähdinkin sit siitä, enkä palannut. Ei jäänyt huonoja välejä eikä mitään quildin johtajan kanssa. Myöhemmin se olisi kysyä mua kyllä takaisin, mutta mä sanoin, että mä en jätänyt tätä mun nykyistä kuildia. Niin mä liityin sitten Starsinkin tähän Dead Stars kuildiin, jota ei ole nyt olemassakaan, koska se muuttui myöhemmin Ascensioniksi, tai Ascension sen nimiseksi, jonka jälkeen sitten kävi semmonen, että se muuttui sitten Starsiksi, koska osa kuildista tavallaan yhdistettiin tuohon Stars Guildiin. Ascension liittyy Starsiin. Siis. Eli mulla on siinä vaiheessa tuli aika monta tämmöstä niinku guildin vaihdosta. Astrosta, Dead Starsin, Dead Starsista, Ascensionin ja Ascensionista sitten tähän Starsiin. Ja nyt siinä on Starsi. Tänäkin päivänä kuulun vielä siihen. Mä sinne varmaan 2 vuotta sitten ehkä liityin Astroon. Sitä on aikaa. Olen tullut hyvin toimeen näiden henkilöiden kanssa täällä. Ei ole ollut mitään ongelmia. Kaikki meni ihan hyvin. On ollut eventeissä myös mukana. Olin aika paljon myös eventeissä Lycanfangissa. En ehkä niin paljon näiden eventeissä kuin Lycanfangin eventeissä. Ne oli jotenkin mielenkiintoisempia ne Lycanfangin eventit. Mutta kyllä mä, jos siis vaan aika on sopiva, niin kyllä mä näidenkin eventeihin liityn. Mutta ne on yleensä tuolla yöllä. Mä oon kyllä silloinkin hereillä, mutta en mä niin kauheasti foorumeita sillä seuraa. Että kyllä tuohon chattiin yleensä tulee ilmoitus. Tyyliin tämmönen just. Ja täällä on kirjoitettu jotain mod tommosia, että stay active and register on http://2/2/starsing.co / if you wish to remain in the guild. Quilt, sorry. Anyways. Ja tässä ei ole tapahtunut mitään kummallisempia. On tässäkin guildissa, tai tuossa foorumilla oikeastaan tapahtunut kaikista näköistä juttua. Mutta niistä mä en oikeastaan puhu, koska ne ei ole mitään kummallisempia. Tai semmosia, mistä pitäisi mainita. Kaikki on tapahtunut. Ja ne oikeastaan, nekin on jo mennyttä ja mä en edes halua oikeastaan niihin palata ollenkaan. Koska ne ei oikeastaan edes koske mua juurikaan. Mutta mä olin osallisena niihin juttuihin. Olen myös foorumeilla tehnyt aiheen, kertonut, että olen kärkännyt tunnuksia. Ja mulla on sieltä kai ainakin osa pitäisi olla tekstiä poimittuna siitä AI:n viestistä, minkä mä silloin sain, kun mä jäin kiinni. Se muuten oli sinänsä aika onni, että tämä mun tunnus ei saanut banneja, koska ne tiesi mun tiedot, koska mä oon ostanut
tai niillä on ne tiedot, kaikki ne tiedot on tullut PayPalilta heille ja he tiesi mun sähköpostia ja tämmöset, niin ne tiesivät kuka mä tavallaan olin. Ja ne kertoikin mulle, kuka mä olin. Se oli aika jäänyt huvittavaa silloin, koska mä muistaakseni, mahdoinko mä niitä kysyäkin, että kuka mä olen, ja ne vastasi kuka mä olen. Ne tiesi mun osoitteen ja kaikki tämmöset, niin. Mutta ei sillä merkitystä oikeastaan mä luovunesta tunnuksesta kuitenkin. Niin osa tekstistä siis on tuolla foorumeilla, tuolla Starsingin, tai sivustolla oikeastaan, ne pelkästään foorumit tulee, mutta sivusto pitäisi olla osa tekstistä, ja mä kirjoitin sinne, paljastin kaikkea tämmöstä, ja ihmiset otti sen kai ihan hyvin. Tai heidän on hyvä tietää, että mä kuitenkin. Koska se on kuitenkin aika vakava asia. Koska kyseessä on rikos. Ja ei oikeastaan tästä ehkä sen enempää. Tässä oikeastaan se mun tarina suunnilleen olikin. Ne pääkohdat, voisin sanoa. Ja sen lisäksi vielä tässä kerron, että mä en muista, koska mä aloitin tekemään, mutta olen myös tehnyt Dragonfableen häksejä, koodeja. En tee enää nykyään. Ne ei liity oikeastaan Adventure Quest Worksiin juurikaan, mutta ne vaikuttaa kuitenkin. Varmaan vaikuttaisi jotenkin. Mä en tiedä edes, tietääkö ne AI sitä, että mä oon tehnyt niitä. Koska ne tietää Jarlandin, ne tietää mun sähköpostin. En tiedä. Anyways, sillä ei ole merkitystä. Jos mun olisi pitänyt saada pannit, niin mä mun olisi pitänyt kyllä saada ne aikoja sitten jo. Koska siitä on monta vuotta aikaa jo, siitä on 3 vuotta aikaa varmaan, kun mä tein mun viimeisen. Ei nyt ihan viimeinen varmaan ollut, mutta sen häksin. Ja no ei niistä häksinistä oikeastaan sen enempää. Tiedätte senkin. Sitten, että olen tehnyt semmoisiakin. Give me some disrespect because of that. Mutta se ei koske AQV:tä, niin mulla on ihan sama oikeastaan. Sillä suoranaisesti. Jaha, äksestä en kerro enempää. Mutta voisin sanoa, että tähän on oikeastaan hyvä lopetella, koska ei tässä oikeastaan muuta kerrottavaa ole. Muuta kuin se, että en paljon ole AQV:ssä ja en siellä paljon mitään teekään, niin ei tästä vuodesta voin sanoa, että esimerkiksi vuodesta 2016 niin mulla ei oikeastaan mitään kerrottavaa. Eli tähän sitä AQV:stä. Että semmoista. Tästä videosta tuli aika pitkä. Tiesin, että siitä tulee pitkä. Mutta nyt on hyvä lopettaa. Kiitos kun katselitte tai oikeastaan kuuntelitte. Nyt tiedätte minusta vähän enemmän. Tai minun historiastani. Tästä AQV-historiasta. Se oli, tai Korrelin tarinasta. Se pääasia oli kertoa enemmän tästä. Korreli kuittaa tähän. Kiittää ja kuittaa. Nähdään sitten seuraavassa videossa. Tai videolla. Ei nyt oikeesti nähdä, mutta. Okei. Okay. No. Morjes.